No niin, hyvät päätösseminaarin osanottajat. Tänään voimme olla syystäkin tyytyväisiä, että nyt on saatu iso urakka päätökseen ja paljon merkittäviä tuloksia saavutettu. Mutta lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kehittämisen on jatkuttava. Palveluja ei voida enää kehittää erillisinä, vaan lasten, nuorten, perheiden palvelut on hahmotettava kokonaisuutena. Muuten emme pysty ratkaisemaan isoja jo vuosia jatkuneita ongelmia, ja ne on varmasti ollut tämänkin päivän puheissa läsnä, esimerkiksi palvelujen hajanaisuus, viive palvelujen saannissa, riittämätön vastuunotto ja palvelujen koordinointi sekä tietysti isona asiana palvelujen korjaavien palvelujen niiden myötä kustannusten kasvu. Ja on täällä viitattu sitten pompotteluun tai tämmöiseen osa-optimointiin. Lastensuojelun näkökulmasta voisi ajatella, että tässä on kolme niin kuin isoa tämmöisellä järjestelmätasolla olevaa haastetta. Että tarvitaan uusia keinoja auttaa niitä lastensuojelun piirissä olevia vaativan erityisen tuen tarpeessa olevia lapsia ja nuoria, joille perinteiset palvelut eivät riitä. Toiseksi tarvitaan uusi tapa järjestää ehkäisevät palvelut sekä varhainen hoito ja tuki, jotta aikaisempaa harvempi lapsi tarvitsisi varsinaisen lastensuojelun apua. Ja kolmanneksi on kehitettävä tietysti itse lapsi- ja perhekohtaisen lastensuojelun sisältöä ja menetelmiä, jotta mahdollisimman moni lapsi ja nuori saisi ja perhe tarvitsevansa avun. Ei liene liioiteltua nyt todeta tässä, että ei ole, harvoin meillä on ollut näin hyviä mahdollisuuksia uudistaa lasten, nuorten ja perheiden palveluja kuin nyt. Perusteluna mainittakoon viime vuosien kehittämistyö, valmisteilla oleva sote-uudistus ja tänään jo useamman kerran mainittu lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma. Tähänastinen kehittämistyö antaa tälle muutostyölle hyvän perustan, että meillä on paljon toimivia malleja ja työtapoja, joista voidaan hyödyntää. Ja täällä tänäänkin mainittu täällä lasten kasteohjelmassa kehitetty ja parannettu lastensuojelun avohuollon laatua. Minullakin oli esimerkkinä tästä Lasse-hankkeesta ja kuinka parempi laatu näkyy lasten ja perheiden vastavuoroisena ja osallistavana kohtaamisena, lastensuojelutarpeen sujuvana arviointina sekä parempana yhteistyönä neuvolan ja varhaiskasvatuksen sekä lastenpsykiatrian kesken. Myös asenneilmapiiri on muutokselle varsin suotuisa. Et meillä on varmaan yhteinen ymmärrys siitä, että nyt täytyy muuttaa palvelujärjestelmän painopistettä korjaavista palveluista tänne ehkäisevän ja varhaisen tuen suuntaan. Ja kyllä varmasti on niin, että tämä tulossa ja jo päätetty sote-uudistus antaa tälle kyllä yhden ihan perustavaa laatua olevan mahdollisuuden. Ainakin tämä sote-uudistuksen edellyttämä palvelujen tämä integraatio, että sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut integroidaan ja sitten taas perus- ja erikoistason palvelut integroidaan, niin se kyllä on yksi tärkeä edellytys sille, että pystytään palveluja katsomaan vähän isompina kokonaisuuksina ja sitten siirtämään tätä painopistettä. Minusta on esimerkkinä tästä esimerkiksi niin kuin Exotessa tehty kehittämistyö. Ja nyt sitten tämä käynnistymässä oleva lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma, niin sitä on kuvattu alustavasti hallituksen toimintasuunnitelmassa ja sen tarkemman hankesuunnitelman laatiminen on kesken ja esitän tässä joitakin suunnitelmia sieltä, joita on kaavailtu niin kuin toisaalta vaativan erityistason palvelujen osalta ja toisaalta näistä matalan kynnyksen palveluista. Mutta nämä on tietysti alustavia eikä mitään vielä loppuasti vietyjä. Nyt pitäisi luoda tämmöisiä alueellisia osaamis- ja tukikeskuksia vaativan erityisen tuen ja avun tarpeessa oleville vaikeasti oireileville lapsille ja nuorille, joiden tarpeisiin nämä nykyiset palvelut eivät riittävästi vastaa. Ja tavoitteena olisi aikaisempaa vaikuttavammat, asiakaslähtöisemmät ja taloudellisimmin tuotetut vaativan erityistason palvelut. Ja sanon jo tässä yhteydessä, että idea on, että nämä on osa tämän sote-uudistuksen rakennetta.
Tiedämme, että vaativaa erityisosaamista edellyttäviä palveluja tarvitsee vain pieni osa lapsista ja nuorista ja heidän perheistään, mutta sitten kuitenkin kustannukset on iso osa, että noin 20% tarvitsee sitten tai käyttää noin 80% kustannuksista, ja myös palvelujen saatavuudessa on isoja alueellisia eroja ja osa jää jopa kokonaan ulkopuolelle, ja tästä on sitten paljon hankalia seurauksia. Tässä on ajatuksena, että näihin osaamiskeskuksiin koottaisiin näitä monia vaativan erityistason palveluita tarvitsevien lasten, nuorten ja perheiden palvelut, jotka nykyisin toteutetaan niin kuin eri sektoreilla ja palvelualueille hajautuneina. Että jo ideat tuotaisiin varsinaisesti uusia asiakas- tai potilasryhmiä, vaan resurssit ryhmiteltäisiin uudelleen ja toimintatapoja muutettaisiin. Ja näin pystyttäisiin jatkamaan myös tämän hankkeen jälkeen tällä uudella toimintatavalla. Ja vaativien erikoissairaanhoidon ja sosiaalihuollon erityisesti lastensuojelun palvelujen lisäksi osaamiskeskuksiin voitaisiin koota esimerkiksi rikosseuraamusten piiriin joutuneiden tai rikos- ja syrjäytymisuhan alaisten lasten, nuorten ja heidän perheidensä palvelut. Ja myös monia muita väkivaltaan liittyviä, monia vaikeita palveluja. Ja myös esimerkiksi vaativaa osaamista niin kuin lasten ja nuorten päihdehoidosta, monisektorista apua edellyttävistä pitkäaikaissairauksista ja vammaisuudesta sekä perheväkivaltakysymyksistä. Ja myös varhaiskasvatuksen ja koulun osalta voitaisiin tarttua nykyistä tehokkaammin vaativan erityisen tuen tarpeessa olevien lasten ja nuorten palvelujen osalta. Ja täällä huomioitaisiin tämä lastensuojelun kehittämiseksi tarvittavat erityistoimenpiteet sekä juuri tässäkin hankkeessa, lasketut hankkeessa tämä jatkumo. No sitten perustasolla keskeiseksi ratkaisuksi on ajateltu matalan kynnyksen perhekeskuksia. Tämä on nyt nimitys palvelukokonaisuudelle. Tämä on malli koota tai verkostoida lasten ja perheen nykyisin hajanaiset peruspalvelut lapsi- ja perhelähtöiseksi hyvin toimivaksi kokonaisuudeksi yli hallintorajojen. Tällöin sitten nämä hyvinvointia, terveyttä ja kehitystä edistävät ja tukevat peruspalvelut, järjestön ja seurakuntien palvelut sekä vapaaehtoistoiminta sovitetaan yhteen. Ja tärkeä asia on, että perhekeskuksissa on aina avoimia kohtaamispaikkoja perheille, joiden avulla vahvistetaan vertaistukea ja yhteisöllisyyttä. Tämän perhekeskuksen tehtävänä olisi näiden peruspalvelujen avulla tukea suotuisaa kehitystä ja hyvää terveyttä ja vahvistaa koko perheen hyvinvointia. Ja erittäin tärkeää olisi, että palveluja uudistettaisiin sillä tavalla, että lasten ja perheiden ongelmat tunnistettaisiin nykyistä laaja-alaisemmin ja varhemmin. Ja tarvittava tuki ja hoito järjestettäisiin viiveettä. Ja muutosohjelma sisältää varhaisen tuen ja hoidon palvelujen vahvistamisen. Täällä on ollut esimerkkinä esimerkiksi, että mielenterveyspalveluja tarvittaisiin enemmän ja varhaisemmin, niin nämä varhaisen hoidon palvelut olisi silloin esimerkiksi tämän tyyppisiä. Ja kuten tuossa mainitsin edellä, niin tämä on mahdollista, kun integroidussa palvelukokonaisuudessa pystytään siirtämään voimavaroja korjaavista palveluista ehkäisevän ja varhaisen tuen työmuotoihin. Ja sitten jos erityispalvelut saa tai peruspalvelut saa tukea erityispalveluista. Ja tässä näillä peruspalveluilla tarkoitetaan muun muassa sosiaali-, terveys- ja kasvatuspalveluja. Että esimerkiksi alle kouluikäisten tietysti tämä varhaiskasvatuksen osuus olisi tärkeä osa tätä verkostoa. Ja lastensuojelun kanssa olisi luonnollisesti tiivis yhteistyö. Ja muutosohjelman tuella nämä palvelut organisoitaisiin siten, että niihin on helppo päästä. Palvelutarpeen kiireellisyys ja laajuus arvioitaisiin viiveettä. Ja monia palveluja tarvitsevien palvelujen koordinointi ja jatkuvuus vastuutetaan. Kotiin vietävien palvelun, kuten perhetyön ja kotipalvelun avulla tuetaan perheitä ongelmien ollessa vielä pieniä. Ja koko ajan olisi tämmöinen voimavaroja vahvistava ja osallistava työote ja mielenterveyden edistäminen keskeisenä haasteena. Ja myös olisi mahdollista tässä perhekeskuksessa organisoida uudella tavalla vanhemmuuden tuen ja parisuhteen tuen palvelut sekä näin universaaleina palveluna, että sitten jos olisi ongelmia, niin erinäköisinä ryhmämuotoisina toimintatapoina. Ja tässä toiminnassa hyödynnettäisiin tässä muutosohjelmassa koottavaa työkalupakkia ja siihen perustuvia
näyttöön perustuvia menetelmiä. Ja järjestöjen, seurakuntien ja vapaaehtoistoimijoiden palvelut ja toiminta nivottaisiin tähän kiinteäksi osaksi alueellisten tarpeiden mukaisesti. Ja varmasti osa teistä tietääkin, että kasteohjelmassa on tuotettu tämmöinen malli järjestöjen, seurakuntien ja vapaaehtoistoimijoiden yhteistyötä, ja sitä voisi sitten tässä hyödyntää. Ja käytännön perhekeskustoiminta on jo tähän mennessä kehitetty useissa hankkeissa ja useilla alueilla, ja tämä voidaan luonnollisesti ottaa sitten huomioon tässä kehittämistyössä, ja tuloksia on myös saatu. Että varhaisen tuen palvelut ja nopea ja oikea-aikainen tuki perheille on monessa paikassa jo nyt vahvistunut, ja muutamissa kunnissa on lastensuojelun kasvukin saatu pysähtymään ja säästetty lastensuojelun kuluissa. Nämä tulokset ovat luonnollisesti erityisen rohkaisevia. Että tässä kärkihankkeessa voitaisiin tämän tyyppistä palvelumallia edelleen kehittää ja laajentaa ja kokeilla. No, tässä kärkihankkeessa on myös tarkoitus kehittää lapsi- ja perhekohtaista lastensuojelua, mutta sen suunnittelu on vielä meneillään. Kun lapsille ja nuorille perheille suunnattuja palveluja kehitetään paremmin yhteensovitettuina, kustannustehokkaampina ja asiakaslähtöisempinä kokonaisuuksina, pystytään vastaamaan aikaisempaa paremmin merkittäviin terveys- ja hyvinvointihaasteisiin, kuten ehkäisemään lasten ja nuorten syrjäytymistä, mielenterveysongelmien vaikeutumista ja vähentämään lastensuojelutarpeen kasvua. Ja ihan tässä sitten lopuksi kerrottakoon, että tällä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmalla niin on tämmöinen aloitustilaisuus tai kick-off-tilaisuus, niin kuin sitä kutsutaan 12. päivä tammikuuta Kuntaliitossa. 11. päivä. No niin, näin olen kirjoittanut itselleni tänne väärän päivän, mutta 11. päivä tammikuuta, ja tästä on saatavissa tietoja. Varmasti tulee useiden yhteisöjen sivuille ja mahdollisuus ilmoittautua sinne. Mutta lämmin kiitos kaikesta tähänastisesta työstä, ja jatketaan yhteistyötä yhdessä. Kiitos. Mä kerron vielä sellaisen, että meidän hankehan tuottaa noin 8 julkaisua, ja ne tullaan julkaisemaan Lasketut hankkeen verkkosivuilla alkuvuodesta, eli seuratkaa tilannetta, sieltä sitten löytyy tarkempia tietoja näistä tänään esitellyistä tutkimustuloksista. Nyt mä kutsun vielä meidän Lapset, nuoret ja perheet -yksikön päällikön Johanna Lammitaskulan sanomaan meille lopuksi jotain. No niin, hyvät ystävät, ääni on aika lailla kadoksissa, joten sanon hyvin lyhyesti, että kiitos tästä seminaarista, kiitos kaikille puhujille, kiitos osallistujille ja ennen kaikkea kiitos tälle mahtavalle Lasketut-hankkeen tiimille. Nouskaapa kaikki ylös ja annetaan isot aplodit.